Perehtos. Tällaista luukoille viemään evästä laitumeen. Tympiä, kun alkoi tuo rengasvuotaan tässä nyt sen verran kisaaseen tahtiin, että pitää kyllä läpsistä paikka päälle. Aiemmin se oli just silleen, että aina kun reikä oli niin kuin maata vasten sen kohta renkaasta, niin vuoti läpi, mutta nyt näköjään tuossa aumalla kun oli, niin aika äkkiä tyhjiä, niin ei montaa kuormaa kerennyt levittää, niin oli jo silleen, että pitää lähteä kotiin, että ehtii ennen kuin on kokonaan rengas tyhjiä. Ja nyt se sitten kun tuossa täytti, niin suisi koko ajan läpi, vaikka jätiin sen reijän yläpuolelle, että näkee, että miten se vuotaa, niin koko ajan suisi. Paikka on. Ei oo porukumiakkaan. Millä paikata? Riikkumaa tinratorista kuomiin puhjennut. Ja vain. Nyt on semmonen tilanne. Helvetti. Joskus päivällä laittoin sevyn käyntiin laitumelle, että lataa akkuun virtaan, niin tuossa kun kuorin paalua, niin muistin, tässä tuli niinku mieleen, että olikohan sevyn akkuunsa virtaa, että läjunvalua varten, niin sitten silleen, ei saatana, meikä on kyllä käynnistänyt sen, mutta minä en ainakaan ole sammuttanut, että voi vittu, montakohan tuntia, paljon kelloa. Vittu, kello on 7. Ei helvetti, se on koko päivän täällä ruksuttanut. Vielähän tuo käy. On hyvä homma, hyvä hyvä. Nyt on. Joo. Ei vittu kaikkia sitä. Se tuon noukinvanun remontia. Muu säätämisen ohessa unohtui ihan kokonaan tämä tänne. Oi vittu perkele. Ei. On sitä saatanaa niin harva päin, että ei kyllä on niinku pärehtori tuo pää. Mutta nyt on virta. Jumalauta. Laittaa ensi kerralla herätyspuhelimme, että ei tuota unohat tuonne. No vittu, kun olisi joku tullut tuohon nyt. Eipä se nyt tiedä muutenkaan. Yleensä sitä käytetään semmonen tunti kaksi. Ei. Ei koko päivää. Oi vittu. Naurattaa ja itkettää samaan aikaan, että onpa tuonkin tuonne unohtunut, mutta onpahan hyvin käytetty. Aina jotakin, aina jotakin. Niin nyt sehän tuossa nyt hirvittää, että siihen ei mikään vikaa tuota. Ja siellä menee hakkuri. Semmoinen välipuhdetyö oli tuossa. Kävi haketta ja tekemässä vähän haketta lisää. Joo, laittaa välissä verejä kiinni ja tuli niin paniikki lähteä tänne. Ei kerennyt yhden paalun kuoria, niin pitää laittaa verejä kiinni ja käydä kuorin valmiiksi. Menossa, kun tuo ylittää.
chup, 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 chup. Kauhiota kunnossa alkaa ollen tuo tie taas, että on vittu ihme, jos eivät ennen talavia käy tekee mitään tuo hirvetä rooppe. Semmonen peliliike tehdä, että se on peräkärry, vanha rattori peräkärry, mihin nostetaan aina pari paalua, että saavat siitä syödä, niin nostaa tuo jämää tuonne maahan niille syötäväksi ja tuot tähän kaksi paalua, niin voisi olla parempi. Väistetä ei tietenkään. Paska valku kaataa siihen, joo. Oi voiko jäi rengas just sille, että se vuotaa. Säikähtää aina tuota suhtausta, varmaan luulevat joksikin käärmeeksi tai... Ei ole sama lehmä, joka on paskoa. Mennään tätä sammaa kohin. Sitten muistaa verejä laittaa kiinni. Mutta on paha tämä kuvaaminenkin, kun monesti katkii ja niin ajatus sieltä, niin kuin aivan yhtäkkiä jotakin on tekemässä ja sitten laitat vaikka jotenkin kameraa säätä ja sitten vaan tulee padap muisti kattos ja et muista tehdä mitään, niin voisin hyvin nähdä, että meikälle kävisi niin, että tämä verä ei enää auki. Nyt kohta saa jäänyt suoraan vaan kotiin. Mutta niin, laitan veräjän kiinni. Yeah, I'm just gonna...
vaan tämän jälkeen tuonne hallille, että saa tuo renkaan laitettu. On se aika paljon jo vaellettunut. Perse sentään. Tuli tälle vaihteisto hässäkällekö yrittää ei. Voi helvetin vittu kun jäi. Mikähän vaihe sinne jäi tuppa. Voi vittu. Tuolla sisällä on tuon kaavion sisällä tuo mekanismi, mitä tuo keppi liikuttaa, niin hyppäs tuo keppi niinku tuolta hahalosta pois ja nyt pitäisi jollakin meisselillä vääntää tuo keppi tuonne hahaloon takaisin tai hahalo tai niinku vaihe pois päältä. Nyt siellä on joku, siellä on varmaan lykkähän F. Ei vähintään, meni niin raskaksi tämä nyt. MTY Mykkäsen kumiat korjaamosta päivää, iltaa. Siinä on vähän valoa kansalle. Siinä olisi jontikan rengas nyt puhisteltuna. Eikä tuossa on se uusi reikä, mikä pitää paikata. Ja mä luulin, että tämä reikä on tämä reikä, missä näkyykin nyt, kun rengas puhas, niin siinä on ollut paikka. Tuosta se ei kyllä mun mielestä vuotanut. En katso, oliko siellä varalta uuden paikan, mutta tuo raito pitää. Kyllä tässä on kumminkin sisäpuolellakin paikka. Niin se pitää kyllä paremmin, ainakin pitäisi. Sitten tuo ratas on nyt ok, siinä pysyy ilma. Sitten kun kierrätys on nykyään in, niin tässä päivällä oli äitimuri, että kasvoi tämmösen
pyllytelineet Milwaukeen työkalluille. Akkuraläkki pyssy nyt nätisti tuossa, eikä lojuu joka paikassa. Ainut vaan, että pulttipyssylle saisi olla pikkasen. Tämä on siis paalumuovi, tuossa käärintäkalvo hylsyssä tehty. Niin isolle akkukoneelle tälle pulttipyssylle tuon vähän nihkiä, ei mahu niin hyvin. Ja vielä pientä fiksailua tuosta nuo ruuvin kannat. Mä pistä pois tämän ruuvin kädet. Mutta porakoneelle on hyvä. Ja tämä on nyt kyllä nätti, että tuolle on joku paikka, kun se lojuu aina pitkin poikin pöytiä, mutta nyt on hyvä. Sitten kun ne vielä muistaa aina viedä takaisin paikalle, niin on vielä parempi. Mutta nyt renkaan paikkaushommaan. Karhentaa nuo ulko- ja sisäpinnat. Sitten tökätä paikat. Tämä pitäisi antaa kuivaa sille, että tämä ei enää tartu sormia, siihen on vähän kosteaa. Tämä on vielä niin märkä. Pysin kohtamaan paikalleisesti. Huomatta nämä paikat on jotakin vissiin halvempia. Sieltä päivällä mikä oli, niin siitä lähti tämä kalavo aivan vittuuden matiin, että sä saat tällä tavalla. Ne on varmaan tuossa kammottavan nopea, niin tuo ei niin. Penaa sen viime metreillä sinä. Kyllä nyt on taas kivaa ajella
ilmassa olevalla ilmaa täynnä olevalla renkaalla. Nytpä ne olis kumeet korjattuna ja huomenna sitten kokeilla, kun ne on kuivahtanut, että mitenkä siellä ilma pysyy. Porulta tähänkin toisen kummallekin puolelle paikat, että sinne emme vesi väliin. Kumminkin niin iso rako, niin siellä vesi elää aika kivasti. Sinne kun se jäätyilee ja muuta mukavaa tekee, niin äkkiä repii se paikka sitä pois. Mutta joo, ei siinä himaan pötkyttänyt.